Olen Matti Kyllönen, perussuomalaisten kansanedustaja ehdokas, filosofian tohtori ja historian opettaja ja toiminut myöskin lehtimiehenä. Lähtisin poistamaan korruptiota ja harmaata taloutta. Harmaa talous jättää meiltä pois 2 miljardia verotuloja. Tämä on tärkein asia, joka hoitaisin. Poistaisin sosiaaliperäisen maahanmuuton ja keskittyisin pelkästään työperäisen maahanmuuttoon. Se riittää meille. No, meillä on hieman työvoimapulaa ja ulkomailta voisi vähän tuoda väkeä, ammattitaitoisia, mutta sitten tärkeintä on saada työllistetyksi nämä omat työttömät, joita meillä on tavattoman paljon. Korjaisin eläkeläisten palkan ja verotuksen. Meille annetaan pienempi palkka kuin palkansaajille vuosittain ja meitä verotetaan raskaammin kuin palkansaajille. Minä olen perussuomalainen, hyvin koulutettu, ahkera, rehellinen ja teen parhaani yhteisön hyväksi, isänmaani hyväksi.